Joo, tällä kaudella on vähän ollut ongelmia näiden kamojen kanssa. Että aluksi oli vähän käsirysyä noiden pulkkailijoiden kanssa ja sitten ne oli käynytkin jonain iltana paskomassa meidän pressit. Ja siitä seuraavaksi sitten niin vähän aikaa korjattiin pressit ja oli ihan mukavaa. Sitten joku ulkomaalainen tuli haukkumaan viimeksi mongoliksi, kun kiellettiin tämän lapsia aiheuttamasta hyppyreitä. Ja no, pistää näin päälle sitten loppu tässä pari viikkoa sitten. Kaupungin oli pitänyt käydä. No vahingossa tietenkin niin hajottamassa nämä meidän loputkin kamat. No, pojasta allikko, että ei tässä mitään, että jotain tästä lähtee. Joo, taas tuli ongelmia pulkkaiden kanssa, että jouduttiin siirtymään tuosta pääalueelta pois ja hajottaa setit. No, tässä nyt saadaan sitten Urbaana ja Puu tälle ja vedellä tänään vielä, että ei tässä ketään. Joo, metässä kuvaaminen olikin vähän vaikeampaa mitä odotettiin, mutta no, kyllä me pari hyvää klippiä saatiin ja no yleisön paineet varmaan teki sen, että ei hirveän hyvin enää onnistunut, mutta no, näillä mennään. Michael slides as it goes.